tehokkuus on se toinen ongelma, koska se muistaa. Ja kaikki muistetaan niin kuin pelotuksetkin tuolla, niin että ensinnäkin saatu sitä haistaa sitä tyyliä, että se on alus pois ja niin edespäin. Mutta se mikä tässä on mielenkiintoista, tällä yhdistelmällä sen pitäisi olla, sen pitäisi olla toinen, niin pidättäväinen tai vielä. Mutta ei se ole se, niin haluan vaikuttaa. Mutta ihmisillä hirveä ystävällä, jos ihminen hyökkää, niin tosiaan sen, silloin on pois keino, että me heilutaan häntä, koska kerroin reippaasti, niin silloin tosiaan niin se ihminen ei voi olla paha. Se luottaa siihen, niin kuin pidättää. Mutta tänään nyt, kun me näitä laskuja täällä tehdään, niin jäädään tänään semmoisen joutuspisteen sieltä miinus 2. Eli sulla on periaatteessa oikein semmoinen, että mä en tuottaa mitään vastaavaa. Se, että se saattaa saada mun hermonsa kasaan, mutta se 75 on joka tapauksessa. Se on aika kaukana. Se muistaa varmaan, että se tuut uudelleen, se muistaa, niin tulee, että nyt se voi vielä mitään ikävältä tietysti. Se pystyy palautumaan sitten ihan täysin, josta on muista vielä vastaavaa. Nyt sama koira, kun toit tänne ihan yhtä kiva suhteen. En. Mutta ne vähän huikaa. Mutta se on tosi erikin. Pari hienoista. No niin. Mitä se hieno susurta on? Kiitoksia.